Ei vaan, mä olen Kait Senger sähkötekniikan korkeakoulusta ja mä edustan täällä automaation tutkimusalaa. Annan lyhyen johdatuksen, mitä tarkoittaa säätö, nimenomaan takaisin kytketty säätö, minkälaiset voimavarat siinä on käytössä, miten sitä opetetaan, miten mallitetaan, mitä hyötyä siitä on ja niin edelleen. Takaisin kytkentä on erittäin voimakas elementti automaatiotekniikassa, säätötekniikassa, myös muilla tekniikan aloilla nykyään. Ja nyt katsotaan lyhyesti, mistä on kysymys. Noin hienosti jo antiikin Aristoteles sanoi asiana. Jos plektra osaa soittaa lyyraa ilman ohjaavaa kättä, päälliköt eivät tarvitse palvelijoita. Automaatiosta on kysymys. Me haluamme automaattisesti saada toimintaa tapahtumaan. Sitä varten me tarvitaan mittaustietoa, me tarvitaan toimielimiä, me tarvitaan älykkyyttä, algoritmeja ja niin edelleen. Ja niin kauas, jaha, nyt lähtikin juoksemaan tämä, niin kauas tämä teoria menee, eli me mennään ihan antiikin aikoihin. Ja mä otin tässä 4 esimerkkiä siitä, mikä on perusteena tälle teorialle. Me katsotaan noista 2, tunnettu Leonardo da Vinci, aikansa suurimpia tiedemiehiä, nykyään pidetään edelleen semmoisena edelläkävijänä. Ja sitten ehkä vähemmän tunnettu tämä Ctesibios, mentiin aikaa melkein 2000 vuotta taaksepäin da Vincin ajoista. Ja todettiin, että itse asiassa Ctesibioksen vesikello oli edellä jopa da Vincin ajattelua. Da Vincin paistiautomaatti on esimerkki ohjauksesta. Ohjaus ei ole ihan sitä, mitä mä kutsun takaisin kytketyksi säädöksi. Se on tavallaan alkuelementti sille. Ohjaus tarkoittaa, ilman mittausta me ohjaamme. Me halutaan täällä paistia kypsentää. Siellä on liekit alla, nuotio alla ja nyt on tietysti vaarassa, että se ylikypsyy. Täältä nousee kylmää höyryä, joka pyörittää turbiinia, ja turbiinin mekaanisen laitteiston välityksellä kääntää tätä aistinvartta, eli se pyörii. Mitä lujemmat, mitä voimakkaampi tämä liekki täällä on, sitä nopeammin sen pitää pyöriä. Eli toisin sanoen se takaa tämmöisen tavallaan ohjauksen sille, että tämä kypsyminen olisi tasasta. Pienempi liekki pyörii hitaammin, voimakkaampi liekki alkaa pyöriä nopeammin. Tämä ei ole säätöä, niin kuin mä sanoin, tämä on ohjausta, koska oikeastaan me emme mittaa tätä kypsyysastetta, emmekä edes pyörimisnopeutta, me ainoastaan ohjaamme sitä. Ja nyt katsotaan, mihin tämä sitten johtaisi. Se johtaa, näköjään jonkinnäköinen ongelma näissä kalvoissa, mutta ei se mitään, se johtaa tällaisiin niin sanottuihin kausaalidiagrammeihin. Kausaalidiagrammit, jotka on meillä erittäin tärkeitä, kun lähdetään nyt kehittämään tätä teoriaa. Syy ja seuraus. Meillä on täällä liekki, se ohjaa, siellä on tietty lämpöero siihen paistiin, se ohjaa voimakkaan ilmavirtauksen, lämpivän ilmavirtauksen kautta turbiinia ja hammasrattaiden välityksellä saa tätä paistinvartta pyörimään. Eli periaatteessa tämä liekin voima antaa sen, kuinka nopeasti tämä varras pyörii. Ei mitata, tämä on pelkkä ohjaus vasta tässä vaiheessa. No nykyään, siinä on itse Leonardon tunnettu kuva, nykyään näitä halutaan, näitä vanhoja automaatteja ikuistaa ja niitä rakennellaan, niitä on museoissa. Ihan viime vuosina halutaan yhä tehdä tämmöistä, niin kuin kunnioittaa historiaa ja katsoa, että miten nämä aikoinaan oikein toimi. Aina ei niitä saada ihan täysin edes rekonstruoitua, vaan joudutaan sitten aproksimoimaan ja miettimään, että miten ne aikalaisnerot sitten oikein tuon asian olivat toteuttaneet. No mennään Ctesibiokseen, eli mennään aikaan noin 300 vuotta ennen Kristusta. Tässä on nyt esimerkki takaisinkytkennästä. Me pyritään siihen, että me saataisiin tänne vakiopinnan korkeus tähän astiaan. Täällä on syöttö ja täällä on poistovirtaus. Nyt tässä on eräänlainen uimuri, joka tekee sillä tavalla, että jos täällä pinnan korkeus alkaa laskea, niin tämä uimuri laskee ja mahdollistaa tänne lisävirtauksen. Pinnan korkeus alkaa nousta, niin kuin oli tarkoitus. Jos taas sitten pinnan korkeus alkaa liikaa nousta, niin tämä uimuri tukkii tämän syöttövirtauksen, jolloin kun virtaus
putoaa, niin täällä pinnankorkeus taas laskee. Tarkoitus on saada pinnankorkeus siihen tiettyyn alueeseen, joka antaa tänne sitten vakiovirtauksen, joka työntää tuota uimuria ylöspäin ja siirtää kellon viisaria. Jos täällä tulee pinnankorkeudessa virhettä, heilahteluja, niin lähtövirtaus täällä heiluu myös, kello ei käy tasaisesti. Kun se pinnankorkeus ja se virtaus on tasaisia, niin silloin meillä on säätötehtävä tehty ja me saadaan tämä vesikello toimimaan tasaisesti. Tässä on takaisin kytketty säätösilmukka. Siellä on se säiliö, jossa on tulovirtaus ja pinnankorkeus. Kausaalidiagrammi taas. Ja nyt idea on se, että me mitataan tavallaan se äskeinen konstruktio, mittaa sitä pinnankorkeutta ja tämän uimurin säätimen ja tuloputken yhteisvaikutuksella aiheuttaa sen, että se tulovirtaus sinne säiliöön olisi semmoinen, että tämä pinnankorkeus olisi vakio. Tämä on se takaisin kytketty silmukka, joka tässä on oleellinen, takaisin kytketty säätö. Erotukseksi siitä Da Vincin pelkästä ohjauksesta, josta tämä takaisinkytkentä puuttui. No tämän on oivaltaneet jo sarjakuvan tekijät aikoinaan, ja tässä on aivan oikein tämä vesikellon rakenne selitetty. Aku sitten lopuksi ryssii asiat, mutta mehän emme siihen syyllisty, kun tehdään näitä automaatiolaatteita. Tänne saakka kaikki menee vielä oikein hyvin. No on helppo puhua, joo, näin. Säätötekniikassa sitten seuraavaksi me mennään niihin lohkokaavioihin, kausaalidiagrammeihin, ja katsotaan, miten me voidaan matemaattisesti ilmaista inputista outputtiin. Mitä siellä tapahtuu, että me voidaan laskea, jotta me voidaan suunnitella, miten me sitä tulovirtausta matemaattisesti ohjataan, jotta me saadaan säätötehtävä ratkaistu. Ja tässä meillä nyt on tämmöinen säiliö, ja siinä on tehty tiettyjä oletuksia, siellä on häiriöitä, siellä on tulopaine on häiriö, venttiilin ohjaus on se, joka me voidaan antaa. Ja me halutaan pitää pinnankorkeus vakiona, jotta tämä lähtövirtaus täällä olisi vakio. Se voi myös olla häiriö, joka aiheuttaa pinnankorkeuteen hankaluuksia, vaikeuksia. Meidän pitäisi ohjata tätä venttiiliä niin, että tulovirtaus täällä olisi semmoinen, että tämä pysyy aina vakiona, tämä korkeus. Ruvetaan miettimään ensin kausaalidiagrammeja. Täällä on nyt se pinnankorkeus, se tavoiteltu suure. Mikä siihen vaikuttaa, se on tulovirtaus ensinnä. Ja lähtövirtaus on häiriö, se voi vaihdella, me emme tiedä sitä. Sitten meillä on tämä meidän venttiili, joka on toimilaite, jota me ohjaamme tällä X:llä. Siihenkin vaikuttaa sitten tulopaine, joka on häiriö. Meidän pitäisi tehdä semmoinen säädin, joka antaa tälle venttiilille ohjauksen, siten, että tulovirtaus on semmoinen, että täällä pinnankorkeus on haluttu. Tämä olisi pelkkä ohjaus, mutta nyt jos me vielä mitataan sitä pinnankorkeutta ja tehdään tuonne älykäs säädin, niin silloin me käytetään kaikki se tieto hyväksi. Nyt pitäisi tänne saada kamaa sitten, matemaattista kamaa, ja tekniikassa, tieteessä nämä ovat differentiaaliyhtälöiden, olisi pitänyt ottaa PDF mukaan. Nämä on differentiaaliyhtälöitä, josta mä en voi kovin paljon tässä lyhyessä ajassa mennä. Nämä lyhyesti vaan sanoo, että tulovirtaus ja lähtövirtaus määrää sen, kuinka paljon siellä se pinnankorkeus, miten se kehittyy. Me saamme tästä sellaisen mallin, joka kertoo täsmälleen, miten tulo- ja lähtövirtaus vaikuttaa pinnankorkeuteen. Saamme siitä mallin, differentiaaliyhtälömallin, ja sen me saamme venttiilille myös painemallin, ja voimme ohjelmoida, mitä täällä tapahtuu. Tehdään takaisin kytketty säätö, pistetään säädin tonne ohjaamaan näitä järjestelmiä, ja lasketaan, mitä täällä tapahtuu. Suunnitellaan säädin, ja se säädin on sellainen, että se on ohjelmoitu esimerkiksi MATLAB Simulink-ohjelmistolla tai jollain muulla tietokoneohjelmistolla. Me voidaan simuloida täsmälleen, mitä siellä tapahtuu. Tässä on kokeiltu kahta erilaista säädintä, niin sanottu RELE-säädin ensin, joka antaa vain ohjauksen heti, kun täällä on erosuure. Pinnankorkeus ei ole haluttu auki tai kiinni. Tai sitten vähän ovelampi PID-säädin. Ja me nähdään, että ensimmäisessä tapauksessa meillä tulee vähän tämmöinen värähtelevä pinnankorkeusvaste, kun taas älykkäämmällä säätimellä saadaan paljon paremmin vaste. Ja tässä on lyhyesti säädön perusprobleema. Takaisin kytketty järjestelmä, mitotetaan, ajatellaan ensin, miten se menee,
mitoitetaan, mallitetaan, kirjoitetaan differentiaaliyhtälöt, simuloidaan, suunnitellaan säädin ja sitten lopulta verifioidaan, rakennetaan se järjestelmä. Ja tämä teoria, joka tässä kehitetään, on semmoinen, että se ei ole tarkoitettu yksinomaan vaan tämmöisille säiliöjärjestelmille. Oli siellä sitten sähkömoottoreita, oli siellä lentokoneita, oli siellä jotain teholähteitä tai muita. Tämä samanlainen ajattelu, samanlainen teoria sopii näihin kaikkiin. Siksi tämä niin kuin sovellusten kirjo on näin lahja. Joo, vähän tuli ajan kanssa ongelmia, mutta kiitos kuitenkin.